Tervetuloa Preventsan Pirttipöytäpuheita-sarjan kevään ensimmäiseen ja itse asiassa kautta-aikojen ensimmäiseen keskustelutilaisuuteen meidän toimistolle. Me jutellaan tänään tämän meidän pitkän pirttipöydän ääressä nuorten kanssa tehtävän monialaisen yhteistyön tulevaisuudesta Helsingissä. Eli käytännössä siitä, miten jatkossa tullaan yhdessä pitämään ja voidaan yhdessä pitää huolta erityisesti niistä meidän nuorista, joilla ei mene hyvin. Taustana keskustelulle on Helsingin poliisin viime vuoden lopun päätös lakkauttaa ennaltaestävä toiminta kokonaan. Me ollaan saatu hyvin lyhyellä ajalla Jarin kanssa tänne pöydän ääreen keskustelemaan Heikki Turkka, eli asiantuntija tiimivalmentaja Aseman Lapset ry:stä, kriminologian dosentti ja nuorisorikollisuuden tutkija Elsa Saarikkomäki Turun yliopistosta sekä apulaispormestari Johanna Laisaari Helsingin kaupungilta. Jarihan perusti muinoin 2012 ja veti vuoden 2023 loppuun asti Helsingin poliisin ennaltaestävän toiminnan yksikköön. Kiitos kaikille teille, että pääsitte näin nopealla varoitusajalla tänne Preventsaan juttelemaan tästä tärkeästä aiheesta. Ja ennen kuin aloitetaan, niin varmaan Jari haluat sanoa muutaman sanan myös. Ole hyvä. Tervetuloa myös minun puolestani tänne Preventsaan. Meillä on tänään täällä tärkeät vieraat ja vielä tärkeämpi aihe. Oikeastaan niin tämmöinen pieni kierros tähän alkuun, niin haluttaisiin kuulla, että miten tämä ennaltaestävän toiminnon lakkauttaminen on vaikuttanut tähän monialaiseen yhteistyöhön nuorten parissa niin kuin teidän näkökulmasta. Että jos vaikka Johanna, sä aloitat. Joo, kiitos kutsusta. Tosi tärkeä aihe, että meillähän niin kuin on nämä yhteiset lapset ja nuoret täällä Helsingissä ja sen takia tämmöinen yhteinen moniammatillinen yhteistyö on hirveän merkittävää ja nimenomaan just siinä ennaltaehkäisyvaiheessa. Ja itse nostin esiin sen, että nyt on näyttäytynyt ainakin hetken aikaa tässä, että kun tämä organisaatiouudistus on Helsingin poliisilla tehty, niin vaikuttaisi siltä, että juuri tähän ennaltaehkäisevään yhteiseen moniammatilliseen yhteistyöhön ei mahdollisesti löydy samalla lailla enää poliisilta sit resursseja osallistua. Et se on ehkä nyt tässä meillä keskustelussa, että me ollaan tavattu ja tullaan itse asiassa ihan tässä lähiaikoina uudestaan tapaamaan ja käymään sitä keskustelua, että miten tästä yhdessä jatketaan. Ja siis nimenomaan käymään keskustelua niin kuin poliisin kanssa vai joo, mitä kyllä, tarkoitat? poliisin kanssa. Joo. Itse asiassa eilen on kasvatuksen ja koulutuksen toimialalta ollut jo ensimmäisiä palavereja ja sitten jatketaan ja olen itse sitten myös niissä tarkoitus olla mukana. Okei. No miten Heikki sä näet, että miten tämä on vaikuttanut tähän yhteistyöhön? No siis erittäin konkreettisesti. Meillä on aika monta eri toimintatapaa, missä yhteistyö on rakentunut siihen poliisin kanssa tehtävään yhteistyöhön. Ja jos me lähdetään tästä niin kuin kouluista ensiksi, niin meille ohjautui koulujen lisäksi myös poliisilta semmoisia konflikteja tai ristiriitatilanteet, mitkä oli koulussa mennyt jo vakaviksi, niin tultiin tueksi siihen koulujen tueksi, niin nyt nämä ei ohjaudu enää kuin vasta kouluilta. Eli joskus se tulee sieltä myöhään, että poliisilla on jo hyvin varhaisessa vaiheessa katutasolta saatetaan tietää, että jossain alueella on jotain, mikä johtuu jostain toisesta, niin nämä katos samoin tein. Sitten me ollaan myös tehdään töitä näiden nuorten kanssa, joilla on useita tai vakavia rikoksia, niin ne ohjautuu kauhean usein meille asiakkuuksiin jo ennen rikoksia tai sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun rikos on tehty, niin nyt ne ohjautuu meille sitten Sörnäisten vankilasta. Eli siinä jää 2 vuotta aikaa niin kun eksyä niin sanotusti perheillä ja nuorilla, kun se työ ei kohdannut sitä kautta enää. Ja se on siis totaalisesti tyhjentynyt yhteistyö meiltä, että ollaan vähän pulassa. Eli siis voisiko melkein sanoa, että teidän kohdalla niin kuin poliisi teki ehkä trumpit, että tavallaan täysin niin kuin yllättäen se yhteistyö, johon on luotettu ja on rakennettu luottamuksella niin kuin todella pitkään, niin se katkesi kuin seinään. Juuri näin, ja yksi työmuoto on rakennettu poliisin pyynnöstä vielä, että niin kuin, eikä mitään niin sanotusti varoituslaukausta, vaan se tuli ihan puskista. Joo. Elsa, mä olisin sulta kysynyt, että mitä sä, niin kun sä kuulit tämän uutisen ja sä et tietää, niin mitä sä ajattelit siitä? Millaisia ajatuksia sulla heräsi? No ensimmäisenä mä rupesin ajattelemaan tätä just näiden niin kuin nuorten kannalta ja että miten se vaikuttaa siihen poliisia ja muita toimijoita kohtaan koettuun luottamukseen. Ja
myös tämä tämmöinen moniammatillinen yhteistyö, niin kuitenkin tuo työkaluja poliisille, mitä he voi saada sitten nuorisotyö, sosiaalityö ja muiden kautta sitten tietoa ja sama niin kuin toisinpäin, että näin tämmöisessä moniammatillisessa yhteistyössä myös hyötyjä niin kuin näille jokaiselle toimijalle siinä. Mutta ihan ensimmäinen ajatus tuli sinne nuoriin, että kun lopetetaan tämmöinen tärkeä työmuoto, josta on saatu kuitenkin hyviä tuloksia nimenomaan semmoisen luottamuksen rakentamisessa nuorten ja poliisien ja yhteiskunnan välillä, niin se heräsi ensimmäisenä huolena. Miten sä niin kuin näet tavallaan ihan niin kuin tutkimukseen perustuen, että kuinka niin kuin pitkällä aikavälillä tai keskipitkällä aikavälillä, niin minkälaisia vaikutuksia ja seurauksia niin kuin tällä lopettamisella saattaa olla? Todella hyvä kysymys ja tärkeä kysymys, ja sitä on tärkeää miettiä nimenomaan myös näitä pitkän aikavälin seurauksia, että siinä voi olla kuitenkin heille todella pitkälle aikuisuuteen asti seurauksia, että jos luottamus poliisiin heikkenee ja ei päästä käyttämään niiltä ennaltaehkäiseviä keinoja. Ja näitä on vaikea myöskin mitata, ettei tutkimuksessakaan valitettavasti pystytä aina mittaamaan kaikkia vaikutuksia, kaikkia pitkän aikavälin vaikutuksia, mutta niitä on tosi tärkeää miettiä. Ja nuorten kohdalla erityisesti usein puhutaan tästä, että rikosoikeudellisia keinoja, niin kuin sitä kovempaa kontrollia, rankaisua ja muuta pitäisi pyrkiä välttämään ja enemmän sitä ennaltaehkäisyä ja nuorten leimaamisen estämistä niin kuin painottaa niissä toimenpiteissä. Ja ihan niin kuin poliisi on ihan havaittu tutkimuksissakin, että poliisi on tärkeä semmoinen ikään kuin myös yhteiskunnan peili siinä luottamuksessa, että miten poliisi sitten nuoria kohtelee, niin se luo sitä joko luottamusta siihen paitsi poliisiin, mutta koko yhteiskuntaan, mutta voi olla sitten myös negatiivisia vaikutuksia, jos se luottamus heikkenee ja voi tulla sellainen olo, että ei kuulu yhteiskuntaan ja tästä on nähty ihan tutkimustuloksia, millä sitten puolestaan on vaikutuksia sinne rikoskäyttäytymiseen ja se voi ikään kuin, jos ei ole luottamusta siihen yhteiskuntaan ja poliisiin, niin se voi lisätä sitä rikoskäyttäytymistä sitten. Että tietysti tässä on niin kuin monenlaisia tavallaan vaikutuksia, mitä tämmöisellä yksittäisellä toiminnan lakkauttamisella voi kuitenkin olla, koska näen, että tässä tämmöisessä ennaltaehkäisevässä toiminnassa ja moniammatillisissa yhteistyössä on just paljon semmoisia positiivisia vaikutuksia ollut nimenomaan nuorille ja tässä luottamuksen rakentamisessa. Kiitos, todella niin kuin tärkeitä asioita nostat esiin. Ja eikö nyt kuitenkin, tai onko niin, että tavallaan tutkitusti, jos ajatellaan niin kuin tällä kontrollin ja valvonnan lisäämisellä, mihin ilmeisesti niin kuin nyt poliisi tulee niin kuin panostamaan aiempaa enemmän tämän ennaltaestävän niin kuin työn tavallaan sijaan, niin onko niin, että tämmöiset pakkokeinot, esitutkinta tai rangaistukset ylipäänsä, niin kuin pelotevaikutus tämmöiset, niin kuin toimiiko ne? Onko ne niin kuin tavallaan parasta ennaltaehkäisyä niin kuin rikoksia ajatellen? No ennaltaehkäisyn kannalta varmasti on parempi, jos pystytään niin kuin ennaltaehkäistä, että mitä ne ikään kuin tapahdu ylipäänsä, että päästään, niin kuin, että sen takia just nämä nuorisotyö ja muu on tärkeää olla siinä niin kuin mukana. Mutta ihan tutkitusti on siis nähty tämmöisiä leimavaikutuksia, että mitä sitten tavallaan nuorilla, jotka on jäänyt poliisille kiinni ja saanut rangaistuksia, niin kyllä niillä on niin kuin tämmöisiä myös haitallisia leimavaikutuksia siinä. Jari, mä voisin antaa sulle tämän mikin. Sulla on kuitenkin pitkä kokemus niin kuin poliisista tästä työstä, niin mikä sun näkökulma on tähän asiaan? Voisin itsekin ottaa tuosta kiinni, mitä Elsa sanoi. Nythän ajatus lähtee siitä, että ajatellaan, että rikos on tietynlainen valinta, jonka nuoret tekevät ja että tällaista rikollisuutta voitaisiin hillitä pelotteen tai kontrollin ja seuraamuksen avulla. Mutta samalla tullaan kyllä ohittaneeksi se, että nuorten rikosten ja epäsosiaalisen käyttäytymisen taustalla on monia syitä ja monet saattaa liittyä myös siihen, että nuoret ei vain yksinkertaisesti vielä ymmärrä syyn ja seurauksen välistä yhteyttä.
aivot ei välttämättä ole kehittyneet niin pitkälle. Mutta joka tapauksessa syitä on monia, miksi ihminen yleensäkin käyttäytyy rikollisesti. Ja jos me luetaan pelkästään vain kuriin ja järjestykseen, niin voi olla, että meiltä jää jotain huomaamatta. Toinen oikeastaan tärkeä asia on se, että kun tämmöinen yhteistyörakenne murenee, niin samalla pirstaloituu myöskin yhteinen tilannekuva siitä, missä mennään nuorten osalta, missä nuoriso kokoontuu ja ketkä ovat niitä kaikkein rikosaktiivisimpia nuoria. Ja pelkästään jos se viestintä on sitten yksisuuntaista, niin se välttämättä ei ole paras mahdollinen tilanne enää. Kolmas liittyy siihen, että nyt kun nuorten rikostutkinta on hajautettu, niin samalla se nuorten rikosten tutkinta siis käytännössä tarkoittaa sitä, että yhden nuoren rikos tai rikokset voivat olla niin kuin eri tutkintaryhmissä eri tutkijoilla käsiteltävänä. Saati sitten, jos kyse nuorisoporukasta, niin ne hajautuu ympäri tutkintayksikköä, jolloin se koordinaatio on haastavaa ja niitä rikoksia tarkastellaan vain yksittäisinä rikoksina, eikä tällaisena kokonaisuutena. Ja se johtaa väistämättä siihen, että ne rikokset menee tipoittain syyttäjälle, taikka sitten ne jollain syyllä lopetetaan vähäpätöisinä, taikka esitetään syyttäjälle rajoitettavaksi nuoruusperusteella sen takia, että niillä rikoksilla ei ole niinkään yhteiskunnallista merkitystä. Mutta tämä on minusta niinku kiinnostavaa ja olisi kiva kuulla niinku kaikkien mielipide siihen, että miten nyt pysytään niinku kartalla tai niinku, tavallaan just tämä tilannekuva siitä, että mitä pinnan alla kytee niinku nuorison keskuudessa. Jos ajatellaan sitten ihan vaikka tämmöisiä uusia uhkakuvia tai riskejä tai vaaroja tai trendejä, ilmiöitä, niin niinku tavallaan onko nyt todellinen niinku riski siinä, että se yhteistä tilannekuvaa ei ole ja tavallaan niihin riskeihin ja ongelmiin ei päästä niin kuin ajoissa kiinni. Tämä oli hyvin sanottu, että on tosi tärkeää just se, että miten osaa kohdata ne nuoret ja omassa tutkimuksessa, kun haastattelin nuoria, niin he nimenomaan niin kuin arvosti just sitä, että silloin, että jos ne poliisit tuli niin kuin kohtaamaan heidät jotenkin ja juttelemaan ja välillä heitti läppää ja että hyvin tämmöistä niin kuin arkista, mutta se oli tosiaan semmoista, että nuoret niin kuin arvosti sitä ja toki osalla oli sitten semmoinen fuck the police niin kuin monessa asiassa, mutta hyvin suuri osa kuitenkin niin kuin erotteli sitä, että on niin kuin hyvin tarkka erotteli, että on erilaisia poliiseja ja erilaisia tilanteita ja he niin kuin nimenomaan arvostivat sitä, että sekin oli ihan hyvä semmoinen, kuitenkin muistaa, että just, että nuoretkin ikään kuin erottelevat poliiseja ja poliisin työn kannalta sitten poliisiinkin on hyvä miettiä, että miten sitä osaamista kohdata nuoret pystyisi parantamaan, jotta sitä luottamusta voisi rakentaa. Ja mikä niin kuin pienempi esimerkki tuli kouluista mieleen, että esimerkiksi kun me tehtiin haastatteluja myös Norjassa, niin siellä havaittiin, että esimerkiksi jos kouluihin poliisit tuli silleen, että he tuli sinne niin kuin huumekoirien kanssa ja vähän niin kuin kovalla otteella, niin silloin se nimenomaan ei lisännyt sitä nuorten luottamusta, vaan se loi enemmän semmoista pelon ilmapiiriä ja etenkin niin kuin esimerkiksi että niille vähemmistönuorille semmoista, että no niin taas meitä tullaan niin kuin katsomaan, että mitä me nyt täällä tehdään ja että meidät niin kuin nähdään täällä rikollisena, kun taas sitten siihen aikaan oli nähtävissä, että Suomessa se enemmän semmoinen kouluissa tehtävä työ, usein niin kuin nuoret kokivat sitä sitten enemmän niin kuin sen positiivisen kautta. Joo, pakko kertoa ihan käytännön esimerkki, mikä on niin kuin todella mun mielestä hyvä esimerkki. Se vaati paljon töitä, mutta Kampin kauppakeskus, olisiko 2013-2014, tyhjennettiin yhtenä pääsiäisenä, kun yhtäkkiä työmaaliikenne loppui siitä, niin se oli 400 nuorta ja se tyhjennettiin, niin nuorilla oikein kunnon kapina lähti siitä, kun se tyhjennettiin, niin kauppakeskuksen järjestyksen valvonta, poliisi ennaltaestävä, sitten meidän porukat ja nuorisotyö yhdessä lähdettiin niiden nuorten kanssa jumppaamaan ja me tehtiin niin kuin vajaa vuosi niin kuin oikeasti töitä. Kauppakeskus
halusi sovitella jokaisen tapauksen, mikä on lasten keskinäinen konflikti, tai jos ne näpistää tai tulee ilkivaltaa, niin yhdellekään porttari, yhdellekään nuorelle, vaan se sovitellaan, ja sitten meiltä tuli sovittelijat siihen. Poliisi tuli kasas niin kuin sinne nuoret kasaan, juteltiin yhdessä pelisäännöistä, tehtiin sinne, niin kuin, että millaisilla säännöillä te voitte nuoret olla tässä kauppakeskuksessa. Nuoret teki kauppakeskuksen, johon kaikki kauppakeskuksen sisälle kävijät sitoutuneet, teki sinne valomainokset sinne. Nyt kun mä tapasin puoli vuotta sitten kauppakeskuspäällikkö, turvallisuuspäällikköä sieltä ja juttelin, että mitäs teille kuuluu. Sanoin, että ei kuulunut mitään sen jälkeen, kun se rauhoittui 2014. Triplakin tuli vasta 2020 joskus, eli siinä oli kumminkin semmoinen keskeisin nuorisotalo, oli kamppi vielä, ja se oli silti rauhallinen, kun oli yhteiset pelisäännöt, tehtiin paljon töitä. Uudet sukupolvet oppi siihen tapaan toimia siellä. Se oli ihan huikea juttu, mitä saatiin aikaiseksi, millään muulla kuin hyvällä yhteistyöllä. Niin sehän jää nyt niin kuin nähtäväksi, että periaatteessa nyt kun poliisi kuitenkin tässä totesi sen, että jos poliisi jalkautuu, niin se tietyllä tavalla tuo turvallisuuden tunnetta, kun esimerkiksi se, että sitten on yksityisiä turvallisuusalan yrittäjät. Kyllähän meidän poliisit on niin kuin hyvin koulutettuja ja lähtökohtaisesti niin kuin oma luottamus nyt on siihen, että poliisi on kaveri ajatuksena, mutta ehkä tässä nyt mä ajattelen sitä syvempää vaikutusta just tällaista, että osataan kohdata varmasti nuoria ja tunnetaan nimeltä ja nuoret osaa niin kuin ehkä pyytää apua ja nimenomaan se luottamus, mutta että on varmasti, en mä nyt sitä niin ajattele, että täällä on osannut vain muutama ihminen sitä tehdä tässä kaupungissa. Ja nyt muut eivät lainkaan osaa, mutta tämä on niinku tietty murros ja muutos. Se on samaa mieltä, että hyvä puoli tässä on tässä muutoksessa se, että jos oikeasti nyt sitten poliisi näkyy vaikka nuorten keskuudessa enemmän. Mutta huono puoli tässä on se, että itse asiassa poistuu semmoinen ammattitaito ja sellainen niin kuin, mahdollisuus viettää niitä nuorten kanssa niin kuin pidempään ja pureutua niin kuin siihen nuorisokulttuuriin, pureutua tunteen ne nuoret ja tuntea ne ongelmat ja ratkoa niitä. Ja se tietyllä lailla ennaltaehkäisee tai estää sitä niin kuin jatko tai sitä, että asiat, jos joku ilmiö lähtee vyörymään, että se johtaa siihen, että kohta ne partiot, jotka nyt jalkautuu nuorten pariin, he joutuu hälytysperusteisesti sitten niin kuin reagoimaan tällaiseen. Se niin kuin keikkapaine tuolla kentällä on myöskin, että se hälytyspartio, joka sinne jalkautuu, niin se joutuu lähtemään yllättäen sitä tehtävälle johonkin. Ja se jää pirstaleiseksi sitten ehkä se kokonaiskuva. Ja se näkyy sitten ehkä myöskin nuorten kohtaamisissa, että jos nuorethan on siis sellaisia, että kun mennään nuorisoporukkaan, poliisipartio menee sinne, niin siinä sen ensimmäinen 5 minuuttia täytyy niin kuin kestää se paine, mikä sieltä tulee. Ja jos sen selvittää siitä hymyillen, niin sen jälkeen voittaa niiden nuorten luottamuksen. Mutta jos on niin, että ei ehkä mennä sinne taikka mennään tai joudutaan perääntymään siitä, taikka sitten korotetaan ääntä ja ruvetaan käskemään, niin peli hävitään niin kuin siinä. Siinä ei synny se luottamus. Mutta nythän se tilanne on se, että tämä toiminta jatkuu. Niin kuin tietenkin nyt, niin kuin Heikkikin totesi, niin tämä jatkuu ilman poliisia, että eihän me tätä niin kuin kaupungilla lakkauteta, että tietyllä tavalla se tarkoittaa sitä, että siinä on mukana niin kuin koulu, lastensuojelu tietyissä keisseissä ja sitten järjestöt, mutta siitä puuttuu tietyllä tavalla yksi keskeinen niin kuin toimija tällä hetkellä, jos sitten jatketaan tällä mallilla. Ja sitten se tapahtuu toisin se poliisin kanssa tehtävä yhteistyö. Sittenhän se on näin. Mutta tietyllä tavalla nuorisotoimi ja lastensuojelujärjestöt, koulu joutuu sitten ottaa niinku enemmän koppia. Eihän nämä meidän nuoret niinku tule sillä tavalla yksin jäämään, mutta kuten mä totesin jo tuossa yhdessä vaiheessa, niin tietyt niinku toimivallat ja tietyt asiat on niinku vain poliisi voi tehdä. Että tutkinnat ja jos niin kun tehdään esitutkintaa tai mahdollisesti sitten näin, niin silloin tietysti myös se tilanne on varmaan poliisin näkökulmasta hieman haastavampi, koska tässä on ollut paljon muita ammattilaisia myös heidän työnsä tukena, niin koska katsotaan toiseen suuntaan, niin on ollut se yhteinen. Ja sitten toisaalta just nämä tällaiset ilmiöt, jotka kehittyy, niin
jos näissä yhteisissä ryhmissä ei olla mukana keskusteluissa, niin sitten yhtä lailla poliisi joutuu tekemään omien havaintojensa perusteella juuri sen, että minne he ehkä jalkautuu ja missä he näkyy ja näin, että kuitenkin tämä on ollut sen takia, ehkä me tässä pöydän ääressä ollaan, että me on niinku koettu kaikki tämä hirveän hyvänä toimintana molempiin suuntiin ja niin kuin nähty se vaikuttavuus ja se arvo niin kuin niiden lasten ja nuorten näkökulmasta, niin sehän tässä varmaan meitä niin kuin haastaa. Et jotenkin mä ajattelen itse, että mitä mä yrittänyt näissä mun käymiskeskusteluissa sanoa, että mä niin kuin arvostan ja kunnioitan niin sitä poliisien tekemää työtä ja se on musta yksi niin kuin pöydänjalka tässä, että jos niitä pöydänjalkoja on niin kuin kaupunkijärjestöt ja sitten tietyllä tavalla, no Helsingissä nyt hyvinvointialue on sama, mutta että se sosiaalitoimi ja sitten se poliisi, niin silleen se pöytä on niin kuin pysyy vähän niin kuin kasassa, niin kuin tämä Pirttipöytäkin tässä meillä. Niin se on niin kuin se mun viesti, että mä niin kuin näen, että se klonkkaa kyllä, jos niistä 4, voihan se olla, että joskus olen itse ollut lastensuojelussa saamassa kritiikkiä siitä, että lastensuojelu ei halua tulla mukaan. Ja silloin se pöytä keikkuu sen nuoren alla ja sen nuoren tilanteen alla tai sen ilmiön alla. Tai sitten, että koulu ei ole niin kuin halukas ja kyvykäs tulemaan ratkomaan asioita. Että silleen tietyllä tavalla niin se vaatii kaiken ja se oli nyt siellä Tukholmassa oikein hyvin tajuttu. Että se oli mukava käydä siellä kuulemassa nyt, niin kuin, että he oli vahvasti siihen palaamassa. Nyt herää tietenkin kysymys, että onko tässä nyt mahdollista, että täällä on tehty niin kuin merkittävä iso virhe, jonka seurauksia tullaan jossain vaiheessa näkemään ja sitten palataan tähän. Että tavallaan tässä on nyt kuitenkin tätä keskustelua on käyty julkisuudessa nyt erittäin paljon ja tämä on myös tavallaan yksi syy, miksi ollaan nyt tämän pöydän ääressä tässä keskustelussa. Niin, mitä te näette, että tilannehan on nyt se, että se toiminto on lakkautettu ja eteenpäin mennään ja pitää kehittää uusia yhteistyötoimintatapoja ja malleja ja jotenkin aika nopeastikin varmaan uudenlaisia, jottei se luottamus, mitä nyt on vähintäänkin ravisteltu, että se saadaan niin kuin rakentumaan lujaksi uudelleen. Niin suora kysymys ja vastauksia, kiitos. No, mä voisin heti tähän jatkaa, eli se kysymys varmaan siitä, että miten se Johannan mainitseva klonkkaava pöytä saadaan nyt sitten tasapainoon ja yksi jalka tuettuu sieltä, jos nyt näyttää siltä, että se on livennyt vähän alta, niin miten me saadaan nyt sitten tämä tilanne kompensoitua? No mulla siis tuohon, että me ollaan me Helsingissä oltu kultapossukerhossa, että meillä on ollut tosi hyvä, meillä on hitaasti kehittynyt rakenteet, aina kun tulee muutosta yhteiskunnassa, niin me ollaan pystytty korjaamaan sitä ihan sen takia, että meillä ei tullut esimerkiksi hyvinvointialueen muutosta, niin kun mä teen kumminkin valtakunnallisesti, saan tehdä töitä, niin näkee millaisia yhtäkkiä tulee sellaisia palveluvajeita ja me ollaan saatu täällä niin kuin hymyillä niistä ja olla niin kuin nauttia tästä. Tämä on meidän ensimmäinen tosi iso palanen lähtee yhtäkkiä pois ja nyt pitää lähteä rakentamaan. Et totta kai shokkivaiheen jälkeen rupeaa tapahtumaan asioita, että eniten tästä kärsii mun näkemyksen mukaan niin kuin juuri ne nuoret, joilla on paljon problematiikkaa. Että kun meidän palvelut on kumminkin kohdennettu ja räätälöity, ja sitten jos sulla on paljon palvelun tarvetta, niin ne ei kohdennu, se nuori ei saa sitä tukea, mitä tarvitsisi, koska tietyt palvelut antaa vain tukea osaan, ja kyllä se ennaltaestävän poliisi ja nuorten tutkintaryhmä mahdollisti sen, että pystyttiin kohdentamaan niin kuin näille yksittäisille nuorille. Että isossa kuvassa mä en välttämättä näe, että tulee, mutta nämä, jotka meillä oirehtii rikkovasti, niin tämän porukan kanssa me tullaan olemaan liemessä. Ja sitten toki se, että pitää lisää resursseja siihen, että muut organisaatiot pystyy tutustumaan toisiin organisaatioihin, koska ilman sitä tuttuutta se yhteistyö ei toimi. Ja siinä oli kyllä ennaltaestävän poliisi niin kuin aivan avainasemassa, että nyt se vaan pitää kaikkien tsemppaa, että niin kuin silmälaput vähän lähtisi ja opetetaan tuntemaan niin kuin kaikki toimijat ja saadaan luottamus rakennettua keskenämme lisää vielä. Tokihan voisi niin kuin miettiä sitäkin, että kun tämäkin tietyllä lailla vetäytyminen sisäänpäin käytyneisyys ehkä johtuu tämmöisistä niin kuin sisään rakennetuista tulostavoitteista, niin pitäisikö meidän niin kuin luoda sellaisia niin kuin enemmänkin tämmöisiä yhteiskunnallisia isompia niin kuin tulostavoitteita, missä mitattaisikin yhteisiä tavoitteita, ja mitattaisikin se onnistuminen yhteisenä onnistumisena. No, mä palaan vielä takaisin tähän näiden niin kuin se Haikkolan ja Pekkarisen Hestbakan se oikeusministeriön tutkimus, niin siinähän juuri puhuttiin tästä porukasta, että näille ei palvelut osu ja niihin pitää räätälöidä. Ja kyllä meillä on Helsingissä esimerkiksi Toivo-palvelut kehittää kovasti lastensuojelua, mutta heiltä lähti ihan sama palanen, että me ollaan
nyt uuden rahoituksella niin kuin mietitään sitä, että miten voidaan tehdä paremmin, mutta kyllä me siihen silti se poliisi tarvitaan yhteistyöhön, että jollain tavalla sen pitää tulla sieltä siihen yhteistyöhön, koska ne on meidän oikeusjärjestelmässä ja rikosseuraamusjärjestelmässä niin iso osa-alue. Niin kuin mä sanoin, niin meidän tiimi tekee töitä koulukotien kanssa ja Sörnäisten vankilassa. Ja nyt me putoo sieltä, niin kuin tämä näkyy jo nyt tosi rajusti tämä muutos tässä, niin kuin ihan ideologinen muutos. Meillä ei ole koskaan ollut näin paljon alaikäisiä vankeja kuin nyt tällä hetkellä. Ja se on tapahtunut ihan siis 1,5 vuodessa. Että niin kuin nyt meidän pitää keksiä jotain muuta kuin tämä, koska tämä vaan heittää niitä entistä syrjemmässä tätä porukkaa. Että kyllä mä luulen, että me saadaan se ennaltaestävä niin kuin yhteistyö toimimaan jollain tavalla. Ei ikinä niin hyväksi varmasti kuin oli, mutta miten me tehdään sitten tämän porukan kanssa, joka tippuu. Että se on se, mihin mulla on niin kuin tosi iso huoli. Niin ja siis oikeustieteilijänä voin todeta sen kyllä, että eihän pelotevaikutus, niin kuin lainsäädäntöhän ei ratkaise niin kuin asioita, vaan se on nimenomaan niihin juurisyihin puuttuminen, mitä tässä on paljon käytetty, ja se ennaltaehkäisevä työ ja se tuki ja apu riittävän ajoissa, koska ei sitten, kun me mennään ihan tosi korjaaviin toimenpiteisiin tai mennään seuraamuksista rangaistuksiin lasten ja nuorten osalta, niin sitten en halua tietenkään luoda sellaista kuvaa, että kukaan ei vankilaan jouduttuaan saisi uutta mahdollisuutta ja uutta elämää, mutta onhan se niin kuin ihan raju kokemus. Ja se on niin kuin tässä yhteiskunnassa ehkä isompi kuva siihen, että nyt ajatellaan just se, että pelote ja kuri on jotenkin se, millä niin kuin asioita ratkaistaan tai yleensä niin kuin saadaan parempia tuloksia, niin sehän ei tutkitusti, siis osaat varmaan vielä paremmin sanoa, mutta oikeustieteellisen tutkimuksen näkökulmasta ei ainakaan niin kuin ratkaise, koska vaikka me ajatellaan, että laitetaan vaikka taposta tai murhasta tai raiskauksesta tai väkivallasta tosi iso niin kuin vankeusrangaistus, niin niitä silti tapahtuu. Ja ne tapahtuu siitä syystä, että ihmiset on yleensä niin kuin päihteiden vaikutuksen alaisina tai niin kurjassa tilanteessa, että osittainhan ne on niin kuin seurausta. Sitten on tietenkin erityyppisiä ihmisiä, joilla on muita syitä, jotka eivät selity tämmöisillä asioilla. Olisiko meillä opittavaa meidän etelänaapurista? Meillä äsken Prevensassa vieraili Viron oikeusministeriön varakansleri, ja hän kertoi, että Virossa on tällä hetkellä 2 alaikäistä vankia. Ja mehän ollaan totuttu Suomessa, että muualta tullaan oppimaan Suomen mallia, mutta olisiko meillä jotain opittavaa sitten sieltä? Mitä Heikki sanoo? Joo, sehän on siis aika kadehdittava se Viron projekti ollut, eli ensiksi ne muutti lait siellä niin kuin lasten tekemisrikoksista, ja se on niin kuin ehdottomasti viimeinen sanktio on vankila. Että on tämmöinen rangaistus, ja siellä on erilaiset niin kuin sosiaalipalvelut on valjastettu siihen rikosseuraamuksiin. Eli siellä on MDFT-terapiat, jotka käy seuraamuksena, sitten kun siellä on se prosessi vielä paljon lyhyempi. Eli siellä on niin kuin syyttäjä tutkii rikokset, niin siinä on syyttäjällä on konsultit, jotka on sosiaalialan ammattilaisia, jotka lähtee välittömästi perheiden kanssa etsimään niin kuin korvaavia erilaisia seuraamuksia. Ei puhuta rangaistuksista, vaan seuraamuksista. Ja ne on saanut valtavan hyvät tulokset, paljon pienemmin resursseilla kuin mitä meillä on. Ja Norja on kanssa aika edelläkävijä näissä asioissa. Ja tuntuu, että niin kuin jotenkin, aina kun me puhutaan nuorisorikollisuudesta, me katsotaan Tanskaa ja Ruotsia, kun pitäisi katsoa ehkä Norja ja Viroa. Mä silloin Vantaan aikana tein aika paljon Tallinnan kanssa yhteistyötä, ja siellähän oli just se, tietysti kun on nuori valtio ja ne teki uutta lainsäädäntöä ja ne teki sitä tosi pohjautuen niin kuin tutkimukseen ja vieraili muissa maissa ja kävivät silloin tosi paljon. Tietysti täälläkin sehän on vähän Suomen lainsäädäntöön perustuva se heidän lastensuojelulakinsa. Ja olen samaa mieltä, että ehkä on katsottu väriä niin kuin mallimaita, ja tässä on mun mielestä ehkä se pointti nimenomaan se, että okei, siellä on vähän nuoria lapsia, no niitä on paljon vähemmän, mutta se, että ne on vakavista rikoksista vankilassa. Eli siellä ei olla niin kuin lievemmistä, vaan niitä nimenomaan pyritään jollain muulla kuin tällä rangaistavuudella hoitamaan niillä seuraamuksilla, mitä itse asiassa meilläkin kyllä on lastensuojelulaissa, joita me voimme hyödyntää. Niitä seuraamuksia ei meidän tarvitse mennä aina niihin rangaistuksiin Suomessakaan. Mutta se ei ole noin hienosti pitkälle viety mun käsityksen mukaan tosiaan, kun Viro on nyt edistänyt ja tehnyt tätä uutta mallinnusta. Niin, voisiko tästä nyt niin kuin tähän loppuun niin kuin sanoa näin, että yhteenvetona, että
lapsiahan me ei jätetä. Toinen juttu, nyt kun poliisi on vetäytynyt yhteistyöryhmistä ja rakenteista, niin nyt on kehitettävä korvaava malli siksi aikaa, kun poliisi on poissa. Ja sitten, kun poliisi on taas valmis tulemaan mukaan, niin sitten taas otetaan heidät mukaan, kun he on siinä valmiita. Sekin on jo ihan selvää siis ollut esillä, että kyllähän myös poliisin sisällä ollaan oltu tästä päätöksestä aika järkyttyneitä ja yllättyneitä. Mutta tosiaan katse kohti tulevaa ja tärkeintä on tosiaan pitää näistä lapsista ja nuorista huolta ja löytää sitten myös tietenkin tavallaan yhteisöllisyydenkin kautta ja osallistuvuuden kautta niin kun pitää miettiä erilaisia tapoja, että saadaan myös perheet ja eri asuinalueilla niin kuin asukkaat toimimaan tässä. Mutta se on sitten toisen keskustelun paikka. Erittäin hienoa, että pääsitte ensimmäiseen Pirttipöytäpuheita keskusteluun ja tärkeä aihe ja tärkeät vieraat ja hienoja näkökantoja tähän asiaan, mutta mennään eteenpäin. Kiitos teille.